Näinikään. Nythän on tilanne se, että on webinaarin aika. Kello on noin 14 aika tarkkaan. Tänään tervetuloa tähän webinaariin. Tänään meillä on aiheena tämmöiset kuin Azure Virtual Desktop ja Windows 365. Oikeastaan siinä järjestyksessä, että Windows 365 ensin ja Azure Virtual Desktopiin. Siitä sitten jatketaan ja katsotaan vähän, että kuinka me näiden avulla nyt sitten oikein pilveen päästään. Meillä on tänään kaksi jeppeä täällä puhumassa. Tällä hetkellä äänessä on Petri Pukkanen. Toimin konsulttina, teknologiakonsulttina tietokeskuksella ja täällä muun muassa sitten toteutan näitä AVD-kuvioita muiden pilvipalveluiden ja tämän tyyppisten juttujen ohessa. Ja mitäköhän tässä nyt olisi mennyt? Nelisen vuotta tietokeskuksella töissä. Ja sitten mulla on täällä kollegana Jami. Morjesta. Eli Susijärven Jami. Tietokeskuksen, katsotaan tuonne kameraan tuonne päin, tietokeskuksen konsultti Tampereelta ja tietokeskuksella nyt kolmisen vuotta. Aika pitkälti Windows 3, tai siis M365 ja Azuren ja tietoturvan parissa varmaan noin päivä pitkälle kuluu. Ja tänään mä erityisesti puhun tuosta Windows 365:sta ja jätetään sitten Petelle toi Azure Virtual Desktop. Kyllä vaan näin. Ota sä, Jami, siinä vaikka slideja haltuun, niin mä voin sillä välin kertoa, että miten tämä webinaari suurin piirtein toimii, jos siellä on jotkut ensimmäistä kertaa tällaisessa Teams Live-eventissä. Eli me ei olla ihan samassa rytmissä teidän kanssa, eletään suurin piirtein 30 sekuntia tulevaisuudessa, eli asiat, joita näette, ovat jo tapahtuneet, ja koska tässä ei ole semmoista ihan suoraa interaktiivisuutta meidän välillä, niin sieltä oikeasta ylänurkasta löydätte muun muassa Q&A:n, voitte sitä kautta heittää kysymyksiä, ja me ei välttämättä voida niihin palata tässä samantein esityksen aikana, mutta me luvataan jäädä heti silloin, kun tämä esitys loppuu tuossa kolmen aikaa, niin me jäädään siellä sitten vielä vastaamaan, mikäli sikäli kysymyksiä on tullut. Ja, sieltä Q&A:sta löytyy myös palautelinkki. Suosittelen sinne laittamaan vähän palautetta sitten webinaarin loppupuolella, koska tänään on jaossa Jabra Evolve 265 kuulokkeet, joiden kautta tai 65-mallin kautta myös meikäläisen heleä ääni täältä kuuluu. Kyllä. Jes, mennään suoraan asiaan. Eli aloitetaan tosiaan Windows 365. Mikä Windows 365 on? Se on käytännössä etätyöpöytä pilvestä. Ja Nimi ainakin itse on mieltänyt, että se ehkä on nimetty Windows 365, koska se niin kuin kuuluu tämmöiseen tietyllä tavalla 365-perheeseen. Että jos on mietitty tai ajattelette, miten Office 365 tai M365-lisenssit menee, niin Windows 365 menee hyvin samalla tavalla. Eli niille henkilöille, jotka tarvitsee tuommoista, ostetaan kiinteähintainen kuukausi hinnoiteltu lisenssi käyttäjäkohtaisesti. Ja se on selkeä, sitten se kustannus tulee sen mukaan, paljonko teillä on minkäkinlaisia lisenssejä millekin käyttäjille. Ajasta, paikasta, laitteesta riippumatonta käyttöä. Ja uusi palvelu, joka tässä kehittyy, uusia ominaisuuksia tulee. Katsotaan tuolla vielä loppupuolella, mitä sieltä mahdollisesti on uusia ominaisuuksia tulossakin, mitä Microsoft ainakin lupailtu. Ja julkaistiin tuossa loppuvuodesta 2021, reilu puoli vuotta ehkä ollut nyt käytettävissä, mutta harvalla vielä ehkä on ehtinyt tuotantokäyttöön isommin ottaa, mutta tässä tänä vuonna niin käyttöönottoja on kyllä ruvennut tapahtua. Voitaisiko sanoa, että asennus on aika helppoa? Äärimmäisen helppoa, kyllä. Eli tuossa vähän näytänkin. En nyt ehkä niinkään asennusta, mutta hallintaa ja nimenomaan Windows 365 käyttöönotto on
niin kuin O365, niin kuin M365, 365 tuotteiden käyttöönotto on helppo. Allokoidaan lisenssi käyttäjälle ja eipä se paljon juuri muuta vaadi. Hieman riippuu kummanlaista lisenssiä käyttää, kuinka helppo. Niin kuin mä sanoin, päätelaite riippumatonta, eli me voidaan käyttää tätä web-selaimella, käytännössä millä vaan laitteella. Löytyy sitten vielä noi Revote Desktop-klientit Windowsille, Mac OSille, iOSille, Androidille. Ja itse asiassa on tulossa vielä tämmöinen natiivi-klientti ainakin Windowsille vielä, jolla saa hyvin samantyyppisen käyttökokemuksen kuin tuolla web-selaimella. Ja käytännössä se, mitä sä nyt sitten saat sieltä, niin se on virtuaalinen työpöytä, joko Windows 11 tai Windows 10 -versio. Riippuu kumpaa haluaa käyttää. Eli yritykselle määritelty valmiilla sovelluksilla oleva työasema, jota voi käyttää millä tahansa laitteella. Ja mitään, tietenkin jonkun laitteen tarvii, millä sitä käyttää, mutta muuten maksetaan kuukausimaksulla normaalien lisenssien mukana. Juuri näin. Otetaan pientä tuosta demoa. Eli meillä on tämmöinen portaali windows365.microsoft.com, johon kirjautumalla sitten riippuen oletteko admin vai loppukäyttäjä, niin teillä on vähän erilaista näkymää. Loppukäyttäjällä on näkyvissä ne PC, mitä hänelle on allokoitu lisensseillä. Ja mulla on nyt kaksikin eri versioa. Puhun tuossa myöhemmin vähän näiden eroista. Mulla on yksi business-lisenssi ja yksi enterprise-lisenssi. Niitä saadaan tosiaan erityyppisiä. Mulla on tässä tämä business-lisenssi on tämmöinen hyvinkin tehoton, edullinen PC. Itse asiassa rehellisesti sanottuna liian tehoton, ja mun mielestä Microsoft on jopa poistanut tämän nykyään valikoimista, eli tämmöistä ei taida enää uutta edes saada. On niin tehoton, että ei edes voi pyörittää Windows 11, vaan se on Windows 10. Ja sitten on ehkä tuommoinen, sanoisin, peruskäyttö, 2 CPUta, 8 gigaa muistia, millä hyvin tekee töitä. Sitten tosiaan voidaan avata selaimessa. Voidaan avata tuosta vielä vaikka täysin fullscreeni, käyttökokemus. Ja meillä on ihan normaali täysverinen Windows 11 -työasema. On liitettynä mun Azure AD:lle. Ja nyt jos vaikka täällä tehdään jotain. Kiitos ton OneDriven, niin mä voin nyt vaikka tallennella tiedostoja ja ne synkronoituu pilven kautta sitten mun muille virtuaalityöasemille tai fyysisille työasemille. Toimii täysin sulavasti ja mulla voisi olla täällä huomattavasti tehokkaampi työasema kuin tämä mun fyysinen työasema. Voisin käyttää tässä jotain hyvinkin edullista päätelaitetta, Chromebookia tai muuta, jolla mä sitten käyttäisin mun tehokasta Windows-työasemaa. Nyt jos vastaavasti esimerkiksi vaihdetaan tuonne mun toiselle tehottomammalle Cloud PC:lle, niin jos mulla lähti tuolla OneDrive ajan tasalla taustalla, niin varmaan tännekin hetken päästä pamahtelee mun työpöydälle luotu uusi tiedosto. Toinen siellä onkin synkassa. Mutta tässä on nyt Windows 10 -työasema. Hieman tosiaan tehoton raudaltaan, mutta täysin käyttökelpoinen. Synkkaiskohan toi OneDrive voisi. Näin. Sitä kun hetki odotellaan, niin siinä on pieni pilviviive varmaan, että se sieltä jossain kohtaa
myöhemmin vaikka, josko se olisi sieltä pamahtanut työpöydälle. Mutta käytännössä just se, että riippumatta käytätkö fyysistä tietokonetta, käytätkö virtuaalikonetta, niin kun on nämä muuten pilvipalvelut käytettävissä, niin sulla on ne samat failit liikkuu ja saat työpöydät liikkuu, My Documents, Downloads, kansiot ja niin edespäin. Katsotaan noita hallintaa tuossa hieman myöhemmin. Mut hyvin yksinkertaisimmillaan Windows-työpöytä, joka jos on järkevästi, modernisti hallittu, niin se on esimerkiksi Intunella hallittu. Saadaan sinne ne firman kaikki sovellukset samalla tavalla kuin fyysisille koneille. Samat tietoturva-asetukset, samat vaatimusten mukaisuudet, compliance-asetukset ja sitten pääsyt niihin firman ohjelmiin. Eli voidaan käyttää vaikka, en mä tiedä, omaa kotikonetta ja ottaa sieltä sitten turvallinen yhteys firman koneelle. Mitä sitten voisi olla erilaisia käyttökohteita tämmöiselle Windows 365:lle? Niin tässä mitä nyt on pyöritelty asiakkaiden kanssa, mitä on tullut tehtyä, mitä on mietitty, että missä tämmöistä nyt hyödynnettäisiin, niin esimerkkejä niitä, että meillä on ollut jollakin pienelle määrälle käyttäjiä RDS-palvelut, Remote Desktop Services, on-premise-verkossa, millä on tarjottu nyt sitten työpöytää jollakin käyttäjille, että ne voi käyttää sieltä jotain sovellusta, jotain ERPiä, jotakin muuta. Se RDS-palvelun ylläpitäminen on työlästä, kallista. Se ei ole ehkä hirveänkään hyödyllistä muutamaa käyttäjää varten. Niin voidaan tuommoinen mahdollisesti korvata nyt esimerkiksi Windows 365. Hieman vastaava. Meillä voi olla muutama ulkopuolinen käyttäjä, joskus joku tilintarkastaja, auditoija. Ne tarvii muutamaksi kuukaudeksi yrityksen työasemaa. Meidän ei välttämättä tarvi heille antaa niinku fyysistä työasemaa. Me voidaan tarjota niille Windows 365-työasema. Käyttäkää tosta. Pääsette sieltä niihin firman palveluihin. Ja se voi olla hyvinkin kustannustehokas ratkaisu tämmöiseen, jos on todella nopea käyttöön ottaa. Niin voi olla hyvä tarkoitus, käyttötarkoitus tämmöiseen muutaman kuukauden käyttötarpeeseen esimerkiksi. Meillä voisi olla tarvetta just sille, että loppukäyttäjällä on joku perustyöasema, mutta sitten se tarvii tehokasta tehotyöasemaa ja laskentatehoa, jotakin muuta. Meillä tämä voi aiheutua siitä, että hän haluaa niinku kevyen, pitkäakkukestoisen kannettavan, mutta sitten tarvii myös tehoa, niin otetaan se teho sitten pilvestä, eikä kanneta sitä painavaa läppäriä mukana. Toinen vaihtoehto tähän voi tulla tilanne, että me ei oikeasti saada niitä tehokkaita läppäreitä, vaikka me haluttaisiin, koska sirupula. Eli meillä ei välttämättä semmoiseen niin kuin saatavuutta, vaikka haluttaisiin. Tämä sirupula voi aiheuttaa muutenkin saatavuusongelmaa, eli tulee tilanne, että ei saada tarpeeksi uusia työasemia, niin tämä voisi olla yksi tapa jossain tapauksissa niin kuin tietyllä tavalla tekohengittää, jatketaan sen vanhemman koneen käyttämistä, mutta otetaan siihen pilvityöasema, mistä saadaan niin kuin uusi Windows 11 työasema käyttöön, mitä me ei välttämättä saada nyt sit siihen firman vanhaan rautaan. Sitten voi olla tilanteita, mitä on tullut vastaan, että ympäristö on esimerkiksi puhdas Mac OS-ympäristö. Mutta silti tarvitaan silloin tällöin Windows-sovelluksia. Hyvä esimerkki tämmöisestä voisi olla Power BI Desktop. Meillä on tarvii tehdä Power BI-raportteja. No, Power BI Desktop ikävä kyllä ei ainakaan vielä ole millään muulla kuin Windowsille saatavilla. Niin joku tapa täytyy ratkaista, että se loppukäyttäjä pystyy käyttämään sitä. Ja tämä voisi olla yksi äärimmäisen niin kuin ylläpidollisestikin helppo ratkaisu, että tarjotaan sille pilvestä virtuaalityöasema, missä se Power BI Desktop pyörii. Ja jälleen kerran ei tarvitse kuin maksaa se yksittäinen lisenssihinta esimerkiksi yhdelle käyttäjälle, joka sitä käyttäisi.
mä voisin melkein jopa ajatella, että tämä voisi olla oikeastaan kaikissa sellaisissa paikoissa, missä sen uuden raudan ostaminen on vähän sellainen niin kuin inhottava, että tarviikohan tätä nyt oikeasti ja pitäisikö meidän nyt tämmöisiä hankkia, että ollaanko me todella nyt siinä tilanteessa, että nämä on pakko ostaa. Niin tässä on yksi vaihtoehto, yksi tavallaan niin kuin pelimerkki siihen kaikkeen, mitä voi pyöritellä ja on se sitten, se voi tosiaan olla niin kuin pieni porukka. Tämähän ei ole välttämättä ollenkaan esimerkiksi sellainen, että tätä lähdetään miettimään koko yrityksen laajuisena palveluna, vaan nimenomaan silleen, että se on kourallinen käyttäjiä, jolle korvataan tai hankitaan tämmöiset Windows 365 työasemat, jotka sitten tekevät esimerkiksi jotain tiettyä työtä siinä missä tämmöinen vaikka reissussa se keveys tai joku muu on niin kuin tosi olennainen asia. Niin nämä esimerkit on siinä mielessä kaikki aika hyviä, että jokainen näistä, niin näistä voi tavallaan niin kuin löytää ne semmoiset selkeät hyödyt aika nopeasti, että minkä takia tämmöiseen voisi päätyä. Kyllä. Ja muun muassa nimenomaan tarvitaan kouralliselle käyttäjiä tai yritys on pieni, mutta jos yritys on iso, niin tämä ei ole ehkä niin kuin oikea ratkaisu nyt koko massalla. Meillä on siihenkin ratkaisu, kyllä. Tosiaan, Windows 365 on kaksi eri lisensointimallia, Business tai Enterprise. Ja nyt Microsoftin nimeämistä huolimatta, niin Enterprise ei tarkoita nyt siis niin kuin mitään valtavan suurta yritystä. Se voi olla oikea ratkaisu pienemmässäkin ympäristössä. Näillä on tietyt erot. Eli riippuen, mitä me tarvitaan siltä virtuaalityöasemalta, niin meidän pitää tehdä oikea valinta. No, business-lisenssi on sinänsä helppo. Niitä voidaan ostaa maks 300 niin kuin muitakin business-lisenssejä. Totuus on se, että mä en näe yhtään skenaarioa, missä kannattaisi noin isoa massaa ostaa Windows 365, koska jos te tarvitte 300, niin sitten se on se Azure Virtual Desktop todennäköisesti se teidän oikea vaihtoehto. Mutta siinä ei ole muuta vaatimuksia. Enterprisessa, no, se on rajoittamaton määrä lisenssejä. Teillä voi olla hankintakanavana myös toi EA-sopimus, Enterprise Agreement. Mutta niillä käyttäjillä pitää lisäksi olla vielä sitten Windows-lisenssi, Intune-lisenssi ja Azure AD Premium, toi P1-lisenssi. Eli jos ne nyt sitten on esimerkiksi M365, E3, E5, voi olla toki O365 ja sinne ostettu EMSit ja muut niin kuin lisäosat, niin teillä on nuo lisenssit hallussa. Ja niitä voi ostaa sitten lisämoduleina. Niin, sieltä on oikeastaan tosi vaikea löytää Microsoft 365 niin kuin E-perheestä sellaista lisenssiä, missä noin kolme ei olisi, Windows, Intune ja Azure AD. Joo, ei sellaista taida ollakaan. Joo. No sitten ero, mikä on ehkä se yksi isoimpia, milloin teidän pitää päättää, että kumman te otatte, niin business-malli tukee vain Azure AD-soinausta, Enterprise tukee Azure AD ja hybrid-soin. Tai oikeastaan otetaan vielä ehkä olennaisempana toi verkko. Se voi olla, että teillä aika usein ei välttämättä tarvitse olla hybrid-soinnattu työasema, mutta pitääkö sen työasemaan olla suoraan liitetty teidän sisäverkkoon vai ei. Eli business-mallissa se liittyy Microsoftin ylläpitämään verkkoon ja sillä on nettiyhteys. Mutta jos teillä on Enterprise, niin te pystytte tuolla Azuressa liittämään sen johonkin teidän omaan Azure Virtual Networkiin, mistä voi olla sitten taas VPN-yhteydet teidän on-premise-verkkoon ja ne pystyy kommunikoimaan suoraan teidän niin kuin sisäverkon palvelimille. Ja toi on ehkä se yksi olennaisin asia mun mielestä, milloin pitää miettiä, että tarvitaanko me Enterprise vai onko business-malli oikein. Oliko Peter sanomassa jotain? Joo, olin mä sanomassa. Mä otin vaan happea sisään. Mä käyn tuossa vielä sitten myöhemmin läpi, niin mä käyn tavallaan tätä Azure AD hybridsoinnikuvioa vähän, että minkälaisissa tilanteissa se tulee ja minkälaisia kypsyystasoja niin kuin eri yrityksellä on. Mutta toi on tosiaan toi on niinku iso juttu,
Ja jos me mietitään ihan tälleen niin kuin käytännön esimerkkien kautta sieltä arjesta, että mitä toi voisi tarkoittaa, niin käytännössä ne on Azure AD-yhdistetyt koneet tai joinetut koneet, niin ne olisi sitten sellaisia, että kaikki sovellukset olisivat pilvessä, toimisivat selaimen kautta, tai sitten ne olisi jotain tällaisia sovelluksia, joissa on selkeät tavallaan niin kuin päätesovellukset, jotka ottavat yhteyttä jonnekin. Kun taas sitten nämä hybridsoinnikoneet ovat nimenomaan siihen vanhaan kunnon Active Directoryin liitettyjä, joka samalla meinaa sitä, että esimerkiksi konttoreilla tulostaminen on aika helppo ratkaista tämmöiset niin kuin tosi perinteiset työjutut, verkkojaot, L-levyt, Y-levyt, jne. Niin tämmöiset kaikki asiat niin saadaan tuolla hybridsoinnilla hoidettua. Ja silloin, jos meillä on tämmöinen tarve, niin sitten se voi myös olla, että se tarve täällä päässä sitten menisi tuonne Enterprisen puolelle, jota voi kyllä hankkia myös silloin, jos muuten on näin niin kuin bisnesasiakas. Eli tämä ei myöskään estä sitä. Kyllä. Ja aina toi ei ole ihan selkeä. Meilläkin on tässä yksi ympäristö, missä otettiin bisneslisenssi. Sieltä silti tarvittiin on-premisesta, no ei mitään, sinne business virtuaali työasemalle otettiin VPN-klientti, millä saa yhteyden on-premise-verkkoon. Ja itse asiassa tulostimetkin ratkaistiin sillä, että he käyttää muutenkin Universal Printtiä. Eli pilvitulostusmalli voidaan miltä vaan Azure AD-soinnetulta työasemalta tulostaa niille on-premise-tulostimille. Eli erilaisia ratkaisumalleja on, mutta nämä on aina joutuu ympäristökohtaisesti hieman miettimään sitä, että kumpi on se oikea ratkaisu, enterprise vai business. Ei toki tarkoita, että eikö sitäkin voisi vaihtaa, että jos menette business-mallilla ja toteatte, että no, enterprise onkin parempi, niin vaihtokin on aika yksinkertainen, koska näiden käyttöönotto on selkeä. Ja niin kuin mullakin tuossa demossa, mulla on sekaisin, mulla on yksi business ja mulla on yksi enterprise samalla käyttäjällä. Ei ongelma. Dataliikenteessä pientä, eli bisnekseen kuuluu kohtuu reippaasti, mutta kuitenkin rajoitettu ulospäin menevä dataliikenne, ja sen kapasiteetti riippuu siitä, että minkälainen lisenssi on ostettu. Eli mitä kalliimman Windows 365 työaseman ostatte, niin sitä enemmän se sallii ulospäin liikennettä. Enterprisessa on sama, jos te käytätte Microsoftin ylläpitämää verkkoa, taas jos se liitetään Azure VNettiin, ei rajoitusta, mutta maksatte sitten niin kuin normaali Azure-kapasiteetissa tietoliikennekuluista. Ja sitten hallintamallissa on ero. Tuo business on yksinkertaistettu. Siellä on aika vähän hallintaa siihen virtuaalikoneen niin sanottuun provisiointiin, siihen käyttöönottoon. Mutta jos teillä on Intune-lisenssit, niin sen jälkeen normaali Intune-hallinta, voitte asentaa sinne Intunella ohjelmia, policyjä ja niin edespäin. Mutta jos teillä on enterprise, sen lisäksi, että me voidaan määrittää ne, että no mihin verkkoon se liittyy, niin me voidaan esimerkiksi käyttää custom imagea. Me voidaan tehdä itse image, mitä me halutaan niissä käyttää. Ja otetaan vielä nopea pieni demo tuosta hallinnasta. Eli jos meillä on nyt business-lisenssi, niin meillä on täällä portaalissa adminina pikkusen valintaa. Eli me voidaan valita se, että tuleeko siitä normaali standard useri vai saako se admin-oikeudet siihen työasemaan. Me voidaan valita, onko se oletuskäyttöjärjestelmä Windows 10 vai Windows 11. Ja sitten meillä on preview. Tämäkin ei ollut kauan aikaa sitten, tämä on aika lähiaikoina tänne tullut. Eli me voidaan region settingsit määrittää nyt suoraan oletuksena oikein. Jos meillä on enterprise, niin silloin meillä pitää olla Intune-lisenssit ja tätä hallitaan Intunella. Eli silloin meillä on täällä tämmöinen Windows 365 provisiointi käytettävissä. Nähdään kaikki meidän enterprise Cloud PC, kellä ne on käytössä, onko ne provisioitu jo vai mikä niiden tilanne on. Meillä on siihen provisiointiin politiikka, eli tuleeko siitä Azure AD-soinnattu työasema vai se hybrid-soinnattu. Ja sitten jos meillä on Azure AD-soinnattu,
niin me edelleen voidaan valita, että no okei, meneekö se johonkin Azure VNettiin vai onko se toi Microsoftin hostaama. Jos meillä on hybrid, niin sitten meidän tietenkin täytyy valita VNetti, jotta se saa yhteyden niihin meidän domain controller -palvelimiin. Ja sitten silloin, kun valitaan toi Microsoftin hostaama, niin me voidaan vielä valita se, että missä verkossa se on. Ja sitten täälläkin meillä on toi sama preview-ominaisuus, eli mikä region. Sitten meillä on tosiaan custom-imake-mahdollisuudet. Me voidaan ladata meidän oma Windows 10 tai 11 imake, mitä me halutaan käyttää, jos halutaan käyttää. Kannattaa jälleen kerran ehkä tarkkaan miettiä, onko oikeasti tarvetta muokata imakea vai voidaanko me Intunella tuoda ne ohjelmat ja asetukset siihen, mitä me halutaan. Sitten jos meillä on se Azure VNet, siihen sen määritys. Ja sitten meillä on taas nämä user settings -määritykset, eli tuleeko käyttäjästä admin, voiko käyttäjä itse ottaa tämmöisen restore pointin ja kuinka usein restore pointti otetaan. Mulla on nyt demo mielessä 4 tuntia, koska tosiaan halusin vaan näyttää, että täältä kun mennään tuohon työasemaan esimerkiksi, niin meillä on tosiaan nyt 4 tunnin välein otettu restore pointti siitä työasemasta, että voitaisiin palauttaa johonkin eiliseen tilanteeseen halutessa tämä työasema. Itse asiassa nykyään löytyy myös restore pointti näihin business-versioihin, niin sekin on tullut tänne preview-ominaisuutena. Eli myös sieltä löytyy restore pointit, mitä on, mutta täällä se on 12 tunnin välein. Ei voida ottaa kantaa siihen itse, että kuinka usein halutaan ottaa niitä backuppeja. Sitten vielä vähän kustannuksista. Tosiaan se riippuu siitä, minkälaisen virtuaalirauden otatte. Mutta se, että onko se business vai enterprise, niin hinta on sama. Paitsi jos te otatte bisneksestä semmoisen, että teillä ei ole mitään Windows-lisenssiä, niin sitten maksatte pari euroa enemmän, koska te tarvitte vielä sitten se Windows-lisenssin. Enterprise sen vaatikin, niin hinnat on samat. Mutta tuossa nyt pari esimerkkiä, eli tuommoinen 2 virtuaali CPUta, prosessoria, 4 gigaa muistia, 64 gigaa tallennustilaa, tarkoittaa 25,50 € per kuukausi per käyttäjä. Voi ostaa vain yhden koko ympäristö, jos teillä on yksi tilintarkastaja, joka tarvii tämmöistä, niin voi ostaa yhden lisenssin, ei ole tarvetta ostaa enemmän. Toisena tietyllä tavalla ehkä vähän toisesta ääripäästä, niin 8 CPUta, 32 gigaa muistia, 128 gigaa tallennustilaa, maksaa 112 € kuukaudessa per käyttäjä. Ja tästä välistä löytyy kaikkea. Itse asiassa tuosta vielä löytyy hieman kalliimpaakin, mutta siinä kasvaa vain toi levytila, ja mä en ehkä itse virtuaalityöpöydässä näe hirveästi tarvetta isolle levytilalle. Teillä on siellä OneDrive käytössä, mihin te voitte synkata sen datan. Mutta löytyy tuosta vielä hieman järeempääkin tarvittaessa. Toi on itse asiassa silleen ihan mielenkiintoista, että jos nyt toi on jotain, toi halvempi esimerkiksi noista, niin me puhutaan jostain 300 kustannuksesta vuositasolla. Ja sitten tuossa kalliimmassakin, mikä oli kuitenkin jo erittäin tehokas, niin kuin paljon muistia ja todella paljon laskentaa, niin sekin oli kuitenkin vajaa 1 400 € vuodessa. Ja varsinkin, että jos sit on pienikin sauma siihen, että sitä ei tulekaan käytettyä seuraavaa 3 vuotta, mutta vaihtoehtona olisi ostaa vaikka 3 000 € läppäri, että sitä voi sitten kantaa kaikkea tehoa mukanaan, niin ihan kyllä ajatuksia herättävää toi hinnoittelukin, että ei se mitään järisyttävän kallisti kuitenkaan ole, kun lähtee siihen oikeaan rautaan vertaan. Ei se varsinkin, jos miettii, että meillä on nyt 8 kuukaudeksi tarve tämmöiselle järeelle raudalle, niin se on aika edullista ottaa sitten
reilu parisataa euroa maksaa siitä, ja me käytetään se 2 kuukautta kuin se, että se ostettaisiin omaksi. No, mitä nyt Windows 365 on vähän lupaillut Microsoftin tulevaa, niin tämä perus Windows 11 työasema saataisiin suoraan buuttaamaan Windows 365 pilvityöasemaan, eli kun sä käynnistät oman koneen, kirjaudut, niin se kirjautuukin oikeasti suoraan sinne pilvityöasemaan. Offline-käyttö. Tämä on mulle hieman itsellekin semmoinen teknisesti mysteeri, että miten näitä toteuttaa, koska on pilvityöasema, ja sitten sä kuitenkin voit käyttää sitä pilvityöasemaa ilman verkkoyhteyttä. Eli ajatus on se, että sä voit vaikka lennolla käyttää sitä, ja sitten kun taas saat verkkoyhteyden, niin se synkkaa sen muuttuneen datan sinne pilveen. Hieman itselle mysteeri, että miten tämä teknisesti toimii, mutta odotan ihan mielenkiinnolla. Windows 11 tukee hienosti näitä virtuaalityöpöytiä, en tiedä kuinka moni on kokeillut, mutta saat eri työpöytiä, niin tämä Windows 365 työasema voidaan tulevaisuudessa tulla liittämään yhdeksi tämmöiseksi työpöydäksi. Ja mä voisin itse ajatella, että mulla olisi kotikone ja sitten mulla olisi helppo siitä switchata virtuaalikoneeseen, että se olisi vain yksi virtuaalityöpöytä. Windows 365 appi, mikä mä mainittinkin, on tulossa jossakin kohtaa, ei ole ainakaan mun tietääkseni vielä saatavilla. Ja sitten on tämmöinen pikkusen ehkä huhutasolla, tulisiko toi GPU-kiihdytys, eli voisi ostaa semmoista virtuaalirautaa myös, missä on sit järeämpää näytönohjainta. Että jos on jotain työtä, missä tarvitaan järeätä näytönohjainta, niin se olisi saatavilla. Hyvä. Mutta onko Windows 365 sitten järkevä, kun meillä on 100 käyttäjää, mitkä tarvitsee sen virtuaalityöaseman? Tai sitten me tarvitaan esimerkiksi GPU-kiihdytystä. Tai sitten ehkä se käyttö on niinku satunnaista. Et meillä on iso määrä käyttäjiä, jotka käyttää silloin tällöin. Niin onko meidän järkevää ostaa niille kaikille kiinteä hintaista lisenssiä? Eihän se niinku käytännössä ole, koska sitten me maksetaan niinku iso hinta. Esimerkiksi otettaisiin 100 käyttäjää, millä on nyt joku 25 euron työasema. Niin se 2,5 tonnia kuussa rupeaa jo olemaan jonkinlainen summa. Niin mites lähdetään Pete kiertämään tätä ongelmaa? Hyvä kysymys. Vaihdanko slaidit itselleni? Vaihda itselle slaidit. Vaihdetaan. Järjestelmä varoittaa minulle, että esitys on kesken. Mä sotken muiden esityksiin. Noin. Kyllä vain. Nyt on meikäläisellä tässä. Mulla on itse asiassa tuli tässä vaan mieleen, kun näytit noita tai kerroit näistä desktopeista, niin mitä pystyy Windowsissa käyttämään. Jos joku ei ole tosiaan koskaan kokeillut, niin täältä Windows 11 tuosta löytyy normaalisti, jos ei siihen ole koskenut, niin kuin näette, niin mulla on esimerkiksi täällä A-reunassa, niin mulla on tämä webinaari ja sitten normi. Eli tässä normaalitilanteessa tässä ruudussa näki sitten tuommoisen selaimen, mutta nyt tässä webinaarissa niin on laitettu tonne, joka samalla sitten suojelee, ja nythän se vaihtui sieltä, mennään vielä tuonne webinaariversioon. Ja nyt se vaihtui taas tuonne. Kato, tämä meni heti hirveäksi sotkukseen, jos pitänyt lähteä näyttämään tämmöisiä hommia ollenkaan. Noin. Nyt ollaan täällä juuri siellä, missä pitää. Laitetaan noin slaidit vielä tuosta päälle, niin muistan, mistä puhun. Eli Azure Virtual Desktopista ja kavereiden kesken tästä eteenpäin AVD tuolla kaikissa slaideissa. Tämähän on ollut jo pidempään. Tämä oli aikaisemmalta nimeltään Windows Virtual Desktop, ja ne vähän muutti nimeä nyt sitten tuossa matkan aikana, mutta tässä on hyvin pitkälti samasta jutusta kyse kuin tuossa aikaisemmin, mutta se mikä erityisesti nyt muuttuu tässä, niin on se, että tämä on paljon enemmän sitten niin kuin itse rakennettava asia, joka samalla tarkoittaa sitä, että kun asetusten määrät kasvaa, niin myös yksityiskohtien määrä kasvaa, joka sitten taas tarkoittaa sitä, että tyypillisesti tuo hallinta on aika paljon mukavampaa.
Se, miten tämä näkyy normaalikäytössä, niin tämä voi näkyä esimerkiksi silleen, että kun katsotaan ihan normaali Windowsin käynnistävalikkoa, niin yksi käyttöliittymä tälle koko jutulle on käytännössä käynnistävalikko. Eli meillä on esimerkiksi julkaistu tämmöinen AVD, mistä meille tulee tietyt sovellukset, mitä me voidaan käyttää. Ne on vähän tuommoista pitkämuotoista juttua tuolla, mutta joka tapauksessa niin sieltä löytyy ne kuvakkeet ja kaikki muut, että tunnistaa sen, että mitä haluaa lähteä käyttämään. Sitten taas toisaalta niin me löytyy siihen se pääteohjelma, eli esimerkiksi tämmöinen Remote Desktop voidaan asentaa. Tämän voi hakea joko Windowsin kaupasta, Storesta, tai sitten tämän voi asentaa MSIin keskitetysti kaikkiin koneisiin. Pystyy tarvittaessa jopa nykyversioilla yhdistämään sen automaattisesti, tai helpoimmillaan loppukäyttäjän pitää antaa oma sähköpostiosoite, ja se on siinä. Ja sitten on tietenkin myös se web-käyttö. Eli pystytään tekemään täsmälleen samat julkaisut, voidaan käydä katsomassa silleen, että ne on selaimen kautta saatavilla, ja kunhan osoite on silleen tiedossa, niin no worries, mennään oikeaan paikkaan. Ja tietenkin tässäkin voi tehdä erilaisia helpottavia nousuja. Vähän samalla tavalla oikeastaan melkein samat tämmöiset niin kuin hyödyt tässä on, eli lisenssit kuuluu M365-paketteihin, tosin tällä kertaa ne lisenssit nimenomaan kuuluu tähän käyttöön. Eli nyt ei ole tulossa mitään sellaista, mitä pitäisi ostaa kuukausi per ihminen lisää, vaan tyypillisesti tämä nimenomaan tämän käyttö sisältyy niihin lisensseihin, tarkoittain Windowsia ja tarkoittain Officea ja ylipäätään tätä koko palvelua. Mutta tässä tulee sitten toinen kulu tulee päälle kaikesta siitä, mitä siellä taustalla pyörii. Eli kun Azuressa ajetaan sitten virtuaalikoneita, joissa nämä kaikki sovellukset rullaavat ja näin poispäin, niin siitä tulee sitten täysin käytännössä niin kuin kustannustyyppinen juttu, että kuinka paljon sitä voimaa sieltä Azuresta käytetään. Ja tietenkin siellä on sitten paljon muuta, siellä on verkkoja ja voi olla palomuureja ja voi olla VPN-yhteyksiä ja siellä voi olla vaikka mitä muuta. Mutta tässä on sama idea, eli millä tahansa päätelaitteella ne saadaan kiinni ja pystytään näitä ohjelmia sitten käyttämään. Mä ajattelin, että mä otan tähän heti alkuun tämmöisen niin kuin vikkelän käyttödemon. Mä otan vaikka noin slaidit tuolta taustalta pois, niin näkyy paremmin. Eli tästä mulla on nyt esimerkiksi, niin mulla on siis web-käyttöliittymä taustalla tai sitten tämä Remote Desktopin kautta. Ja niin kuin näette, niin samat kuvakkeet on molemmissa laitettuna. Mä oon avannut tänne jo valmiiksi taustalle tämän Full Desktopin. Eli nyt esimerkiksi Full Desktopini on mulla sitten tämän näköinen, jota mä pystyn tässä käyttämään. Ja otetaan hetkeksi toi Teams tuosta pois. Niin tämä Full Desktopi synkkautuu sitten kanssa, tai synkkautuminen on väärä sana, mutta tämä mukautuu siihen, että tätäkin pystyy tälleen niin kuin ikkunassa säätää, viemään edes takaisin ja koko vaihtuu tuossa matkan varrella. Ja tietenkin se, että tämä on täysin sitten käytettävissä oleva Windows, mitä pystyy käyttämään. Ja meillä nyt tässä skenaariossa muun muassa, niin nämä meidän koneet on nimenomaan liitetty meidän Active Directory, joka mahdollistaa sitä, että mulla on täällä melkoisia legacy-tekniikoitakin vielä saatavilla, jos mä tämmöisiä tarviin, niin tässä on yksi tapa sitten käyttää muuten täysin etäältä ja muuten täysin pilvestä näitä asioita. Et lähinnä tässä on sen tyyppisiä juttuja, että niin kuin näette, toi skaalaus toimii hyvin, kun mä laitoin koko ruutuun. Lähinnä tässä on sen tyyppisiä juttuja, että sitten tietenkin, että jos mennään siihen, että käytetään Android-puhelimella tai vaikka iPadilla näitä, niin ne on sitten just niin hyviä kuin Windows on käyttää iPadilla. Että siellä voi tulla tämmöisiä niin kuin pikkuhölmöyksiä, että esimerkiksi iPadin näppäimistö, se ei ole kontrollia, joka sitten taas voi joskus vaikka vähän haitata. Me huomattiin se itse asiassa siitä, että me koitettiin pelata Doomia tällä ja pelattiinkin Doomia, mutta ongelma oli se, että iPadilla ei voinut ampua, joten siinä Doomissa ei sitten lopulta oikein pärjätty. Silloin kun me avataan yksittäinen sovellus tänne jonnekin, niin se mitä se tekee, niin se konfiguroi tuommoisen remote sessionin ja täältä se nyt sitten lähtee toimimaan ja täältä jos mä vielä oikein jaan äänet tästä koko hommasta, niin kuin kuulette, niin Doomi pyörii tällä hetkellä Amsterdamissa, Microsoftin konesalissa, ja äänet ja kaikki tämän tyyppiset toimii hienosti. Mä laitan ton kiinni, koska ne on aika lujalla nuo äänet. Mutta nämä tulee kaikki läpi ja tämän tyyppisiä juttuja voi tehdä. Voi myös osallistua
Teams-palavereihin, eli pystyy tavallaan viemään niin kuin laitteistoa mukanaan sinne ja paljon, paljon hienoja ominaisuuksia, mitä kaikkea tuolla pystyy tekemään. Piti itse muuten mainita, että toi täysin samaten Remote Desktop-klientti on se, jolla voi käyttää myös niitä Windows 365 työasemia. Eli itsellä niin kuin, mulla näkyy toi AVD, mutta sitten mulla on siellä näkyvissä myös noin muut pari Windows 365 työasemaa. Kyllä, juuri näin. Syyt tavallaan tähän Azure Virtual Desktopiin, niin nämäkin on hyvin pitkälti samoja kuin meillä voisi olla tuolla Windows 365 puolella. Eli aloitetaan nyt vaikka tästä, että eiköhän aika monella firmalla ole etätyö lisääntynyt viimeisen parin vuoden aikana. Suurin piirtein pari vuotta sitten se varmaan lisääntyi todella nopeasti ja suorastaan räjähdysmäisesti se etätyöskentely. Ja silloin esimerkiksi AVD tuli tavallaan niin kuin hyvään saumaan, jota käytettiin esimerkiksi joissain yrityksissä niin kuin pääsemään yli siitä erikoistilanteesta, että me saatiin sitä kautta mihin tahansa toimimaan niin sanotusti niin kuin firman työasemia. Ja sitä kautta se on sitten myös mennyt siihen, että tämän kautta pystyy tietenkin heittämään semmoisia niin kuin vakiosoftapaketteja ihmisille ja he saavat neihin kiinni mistä tahansa, missä ikinä sitten ovatkaan. Se mahdollistaa sen, että ne etätyölaitteet on kevyempi, eli aika lailla samalla mennään. Ja tässä mä näkisin, että tämän AVD-juttu on kanssa olla aika pitkälti semmoisessa tilanteessa, että ne perinteiset client-server-sovellukset niin on sellaisia, mitkä ei välttämättä sen VPN:n läpi toimi kauhean hyvin. Mutta jos vähän mietitään sitä arkkitehtuuria ja sijoitetaan asioita oikeisiin paikkoihin, niin tämä AVD muun muassa siinä kohtaa niin voi olla just se on kuin nenä päähän, että miten me saadaan esimerkiksi näitä sovelluksia toimii. Ja itselle tulee heti mieleen, että jos teillä on tämmöisiä client-server-sovelluksia, se voi olla joku sovellus, mitä ei edes käytä kauhean usein, mutta kaikki käyttäjät sitä tarvii, niin onko se mielukasta asentaa vaikka 300 työasemaan ja päivitellä, pätsäillä aina silloin tällöin niihin kaikkiin 300 työasemaan, vai olisiko se kivempi, että se tarjotaan pilvestä, meillä on yksi asennus siitä käytännössä, helppo päivittää uuteen versioon, ja käyttäjät, niin kuin se ei ole käyttäjien työasemilla, vaan ne voi käyttää sitä omalta työasemalta. Kyllä, juuri näin. Millä voidaan käyttää? Yllättäen lista on about sama kuin tuossa edellisessä tuotteessa. Eli tässäkin niin Windows, Mac, iOS ja Android on ne suoraan ja sitten sen jälkeen vielä tuo web-käyttöliittymä. Se, että mitä kaikkea tuolta voi itselleen saada käyttöön, niin täällä on Windows 11 ja Windows 10, niin Microsoft on keksinyt tämmöisen multisession jutun. Ja tässä on itse asiassa nyt se, mikä selkeästi asettaa nämä kaksi tuotetta vähän niin kuin eri tilanteeseen. Eli jos Windows 365 on nimenomaan henkilökohtainen työasema, jota siellä käytetään, niin tässä taas voidaan tehdä tämmöisiä puulattuja versioita. Eli silloin yhdelle Windows 10 voidaan päästää suuri määrä ihmisiä, ja ne ihmiset sitten jakavat sen yksittäisen koneen tehon, joka sekin on sellainen asia, mitä me pystytään skaalaamaan joko sivusuunnassa tai pystysuunnassa. Eli lisäämään tehoa tarvittaessa tai laittamaan enemmän koneita. Täällä pystyy ajamaan myös Windows 7. Voi myös olla näin, että silloin Windows 7 ei ihan kaikki hipo-hipo-hommat toimi, mutta pystytään joka tapauksessa ajamaan. Ja sitten voidaan ajaa myös Windows-serveriä ja tietenkin uudempiakin Windows-servereitä. Mutta tuossa kohtaa me päästään sitten vielä lisenssikaupan kautta. Eli me joudutaan lähteä ostamaan näitä RDS-kalleja, mitä taas niin kuin Windows 11 tai Windows 10 kanssa niin ei käytännössä tarvita. Käyttökohteita niin on esimerkiksi tämmöiset siis lähdetään tuosta vaikka kakkoskohdasta, tehtäväkohtainen käyttö, eli meillä on selkeästi jotkut tällaiset, ei ihan yhden taskin työntekijät, mutta muutaman taskin työntekijät, jotka pystyy tätä käyttämään. Sama juttu ne keikkatyöläiset, eli sen sijaan, että annetaan se firman kone, niin annetaan tämmöinen kone. He pääsee tähän omilta koneiltaan, voivat käyttää oman työnantajansa rautaa tai vaikka henkilökohtaista rautaa. Tai sitten tämä niin kuin bring your own device-käyttö toimii tässä kohtaa tosi hyvin. Että jos esimerkiksi haluaa hyödyntää vaikka tehokasta pelikonetta ja hyvää tuolia kotosalla, kun on sinne sen oman luolansa viritellyt, niin mikä siinä. Ja tällä pystyy tekemään kuitenkin niin kuin täysin turvallisesti niitä töitä. Eikä tarvitse olla siitä huolissaan, että millä laitteella tehdään. Sitten tietenkin tietotyöläiset, eli ketkä tahansa, mitkä reissaa esimerkiksi paljon,
niin tämä on yksinkertainen tapa tuoda se sisäverkko suoraan sille laitteelle ja sallia etätyö. Erityisesti sellaisissa tilanteissa, että me halutaan avaa sieltä vain yksi sovellus. Eli me otetaan yksi sovellus auki ja sillä sovelluksella pitää olla esimerkiksi yhteydet jonnekin. Niin se onnistuu tässä sitten oikeastaan saman tien. Ja sitten on tämä varsinainen niin kuin tehokäyttäjä. Eli tässä ei ole tulevaisuuden suunnitelmissa saada esimerkiksi GPUta käyttöön, vaan tässä on mahdollisuus käyttää sitä GPUta vaikka tänä päivänä. Eli Azuresta voi ostaa sellaisia virtuaalikoneita, joissa on N-sarjan koneita, joissa on Nvidian piirit, ja ne Nvidian piirit, oliko Tesla-niminen, niin näkyy suoraan siellä tavallaan niin kuin laitteen laitehallinnassa, ja sille voi asentaa haluamansa ajurinkin, eli voi tavallaan niin kuin painottaa OpenGL, OpenCL ja tämän tyyppisiä juttuja, jos ne on tarpeen. Et sillä pystyy tekemään sitten tämmöistä. Ja löytyypä jopa yksi asiakas, joka ajatteli menestyksekkäästi, että he julkaisee asiakkailleen asioita tätä kautta. Eli tämmöinenkin on vaihtoehto, mitä pystyy käyttämään, mikä oli tosi hyvä ja tosi kekseliäs tapa ja kaiken lisäksi vielä toimiva tapa. Niin mikä sen mukavampaa. Sitten tavallaan vähän ajatusta siitä, tämä slaidi on ollut todella monessa webinaarissa, mutta tämä jotenkin pätee tähänkin. Eli erityisesti silloin, kun yksittäiset ihmiset sieltä firmasta, niin varmasti kuuntelijoista löytyy niitä, kello on tämä hybrid-osasto, että koko yrityksen infra on tavallaan tätä hybridiä. Pääsääntöinen juttu on edelleen se LANI. Lähdetään siitä, että koneet on siellä Active Directoryssa kiinni. Meillä on kuitenkin pilvipalvelut jo laajasti käytössä, meillä on OneDrivea käytössä ja meillä on tämän tyyppisiä juttuja käytössä. Ja sitten tavallaan tuli se niin kuin hyppäys sinne, että nyt on ehkä alkanut heräämään tiettyjä ajatuksia siitä, että miksi asiat on näin, miksei meidän työasemat olisi esimerkiksi pilvessä, kun ihmiset on kuitenkin etätöissä aika paljon, niin miksi ihmeessä sen tavallaan niin kuin etätyön pitäisi olla sellaista, että mennään sinne kotiin ja laitetaan se läppäri siihen silityslaudan päälle, istutaan itse sohvalla selkä väärässä ja sitten availlaan VPN-yhteyksiä. Et minkä takia se kone ei voi suoraan ja kaikki sovellukset olla saatavilla internetistä. Ja sitten jos se tilanne on tavallaan niin kuin se, eli toi LANI vaihtuu nimenomaan tähän VANiin, niin silloin tässä kohtaa hyppää tämä AVD, eli niitä sovelluksia, mitkä ei ole kuitenkaan tälleen niin kuin cloud-natiiveja, niin voidaan edelleen sitten julkaista näille muuten täysin pilvessä oleville koneille ja saada tätä kautta tavallaan niin kuin venytettyä sitä tämän hetken vaan niin kuin realismia, mutta kuitenkin päästään niistä tämmöisistä niin kuin on-prem-koneista eroon. Ja samalla sitten, kun me lähdetään tähän vähän uuteen vanhaan tapaan ajatella, niin siinä kohtaa, kun se fyysinen laite siirretään sinne pilveen, eli tehdään etätyötä, niin se hallinta kannattaa tyypillisesti rakentaa aika kevyeksi. Ja se hallinta automaattisesti rakentuu tosi kevyeksi, koska tyypillisesti näissä koneissa on ehkä ohvise, ehkä selain, ehkä muutama varusohjelma, mutta niihin ei tavallaan tarvitse tehdä enää siinä kohtaa niin massiivisia tämmöisiä niin kuin sovellusjakeluita. Ja sitten taas, jos me halutaan, että se data ei hajaannu, niin sitten ihmisten pitää käyttää jotain jossain tietyssä hallitussa paikassa. Ja jos se data on palvelinverkossa pelkästään, ja jos nämä virtuaalikoneet esimerkiksi tätä AVD:stä juttelee vaan sinne, niin sitten tulee itse asiassa jänniä juttuja. Me ei tarvita yhtään palomuurisääntöä tai suoria yhteyksiä, että me saadaan tämä AVD toimii. Koko AVD-projektissa ei avata palomuurin reikiä, vaan me rakennetaan esimerkiksi yhteyksiä Azureen, niin me tehdään näitä siis VPN-yhteyksillä, site-to-site VPN:llä tai jollain järeimmillä systeemeillä. Ja käytännössä niin kuin kaikki liikenne sieltä Azuresta ja niitä virtuaalikoneet tippuu sitten sinne meidän palvelinsaliin, jos me tämmöistä skenaarioa käytetään. Joissain tapauksissa me voidaan siirtää sitä dataa Azureen, eli me viedään se koko sovelluksen tavallaan taustapalvelutkin sinne Azureen. Viedään se SQL lähelle näitä koneita, jotta se yhteys toimii rivakammin tai jotain muuta. Ja tässä kohtaa meille käy niin, että me voidaan itse asiassa suojaa niitä palvelimia paljon tehokkaammin, kun me ei sallita niitä työasemia ollenkaan sinne sisäverkkoon eikä pyöritellä tuon tyyppisiä juttuja.
Ja hullutahan se tavallaan sitten kuulostaakin, kun päästään itsensä siihen mielenmaisemaan, että kone, joka pyörii tuolla siellä täällä, niin miksi ihmeessä mä oikein päiväängellä haluaisin sen samaan verkkoon kaikkien mun palvelimien kanssa. Kuulostaa vaaralliselta. Et kuitenkin se on-premise-ajattelumalli aika pitkälti perustuu siihen, että koneet ovat paikoillaan, eivätkä juuri liiku, ne on ehkä pultattu pöytään. Niin AVD on itse asiassa just sitä, ne on pultattu yhteen paikkaan, ne ei sieltä lähde mihinkään, niiden yhteydet eivät muutu. Eli tavallaan AVD on suorastaan kaikkien niin kuin tosi vanhanaikaisesti ajattelevienkin IT-ihmisten suorastaan unelmatilanne. Silloin kun tätä AVD:tä lähdetään ottamaan käyttöön, ei Windows Virtual Desktopia, vaan Azure Virtual Desktopia, miten tämä tulisi ottaa käyttöön? Yksi oleellisimpia juttuja on rakentaa tämmöinen Proof of Concept, eli POKki. POKki rakennetaan sitä varten, että me nähdään, toimiiko tämä meidän hyvä idea, toimiiko tämä meidän suunnitelma, tuleeko meillä mitään ongelmia, toimiiko ne meidän sovellukset. Tuolla oli kysymyksissä esimerkiksi, että mitäs jos sovellus, jolla muun muassa ohjelmoidaan vaikka laitetta USB-portin kautta, niin aivan tämän takia juuri rakennetaan POKki, voi toimia, todennäköisesti toimii, erilaisia tämmöisiä aika ihmeellisiäkin toimikorttivirityksiä ja muita vastaavia on saatu pelaamaan, että ollaan pystytty tämän tyyppisiä asioita tekemään, mutta sen takia niin lähdetään aina siitä, että tehdään POKki. Nythän tässä on sen verran hyvä tilanne, että meidän ei tavallaan tarvitse niin kuin ostaa esimerkiksi 100 000 € rautaa ja sitten pettyä, vaan me itse asiassa tehdään hyvin vähän hommia ja jos sitten ollaan pettyäkseen, niin pettytään sitten vähän vähäisten hommien jälkeen, mutta se on kuitenkin tosi halpaa tehdä tämä ja rakentaa ja nähdä, että miten se toimii ja sitten koittaa tietenkin ratkaista sitä. Sitten tehdään Azureen kaikki tarvittava, mikä voi olla ehkä vähän isompi urakka, vähän riippuen, että mitä kaikki on valmiina. Rakennetaan koneet, kokeillaan toimiiko ne sovellukset. Sitten sen jälkeen lähdetään myös tekemään sitä semmoista niin kuin automaatioa, että miten nämä skaalaukset hoidetaan. Rakennetaan seurantaa, että me tiedetään, että kuka pyörii ja missä pyörii. Ja käytännössä miltä se näyttää tuolla sitten pilven päässä, niin se näyttää suurin piirtein tältä. Eli Azuren Virtual Desktopit on sekoitus tavallaan tämmöistä niin kuin perinteistä Azure IaaS-puolta. Eli jos mennään ja pureudutaan tuonne syvemmälle, niin me tullaan löytämään ne virtuaalikoneet ja niiden levyt ja niiden verkot ja kaikki ne asetukset, mitä niihin virtuaalikoneisiin liittyy. Mutta sitten kuitenkin niin meillä on tämmöinen tavallaan niin kuin SaaS-palvelu, joka me konfiguroidaan tästä. Ja tässä on selkeä niin kuin roolijako siitä, että asiakas tai asiakkaan IT-ihmiset hoitavat nimenomaan Microsoftin asiakkaan tässä tapauksessa, niin hoitavat kaiken tavallaan niin kuin omat konfiguraationsa ja he taas pitävät huolen siitä, että nämä portaalit vastaavat ja ovat käytössä ja ne koneet ovat siellä sitten niin kuin tosi korkealla S-alalla, että yli 99.95. Tämä rakentuu käytännössä tälleen, että meillä on niin kuin ylintaso, täällä on tämmöinen kuin workspace. Workspaceja voi olla useita ja workspace tavallaan on niin kuin se ylintaso, mikä sisältää sit kaiken muun. Jokaisen workspacein alla meillä on sit seuraava leveli, eli tämmöiset niin kuin application groupit. Ja nämä application groupit on sitten taas sitä, että me joko jaetaan ihmisille joko remote-appeja tai sitten me jaetaan desktoppeja. Ja sikäli me mennään katsoa vaikka noita remote-appeja, eli me avataan se application groupi, niin täällä meillä on sitten oikeastaan kaksi oleellista asiaa, eli meillä on applikaatiot ja meillä on assignmentit. Ja assignmentit on siis se, että kelle ihmisille nämä on menossa, ja sitten taas applikaatiot on sitä, että mitä sovelluksia me ollaan laitettu. Applikaation lisääminen, niin tämä demo osoittaa nyt sen, että mitä tapahtuu, jos lisätään applikaatio, joka on jo asennettu niihin koneisiin, niin tässä me käytännössä nähdään, että miltä se näyttää se vaikkapa nyt sitten käynnistä valikko tässä koneessa. Ja jos mä katson täältä, että mä haluan ton step recorderin lisätä sinne ja mä katson, että kaikki tiedot on hyvät ja mä painan savea, niin mulle tulee valmiiksi sinne asennettu step recorder, tulee tonne näkyviin. Ja jos mä menen tänne remote desktopiin, katon tästä, niin
sitä nyt ei tässä kohtaa vielä näy, mutta jos mä menen tänne ja painan refreshia, niin hyvällä tuurilla se mulle kertoo, että 8 näppiä olisi nyt, nyt olisi 9 näppiä ja siellä se on. Eli tavallaan niin kuin sen jälkeen, kun ne asennukset on hoidettu, niin tämän laajentaminen eteenpäin on lopulta sitten kuitenkin niin aika pieni urakka. Ja sitten lopuksi on vielä niin kuin host poolit. Eli host poolin ideana on se, että täällä me hallitaan sitä, että kuinka paljon ja minkä verran koneita mulla on. Mulla on 3 konetta, niistä yksi on tällä hetkellä sammuksissa, sen takia se on available. Täällä on muutamia sessioita tällä hetkellä päällä, ja näihin liittyy sitten jonkun verrankin noita asetuksia. Insightsin kautta me nähdään, eli tämä on sitten yksi puoli kanssa, mikä laitetaan tavallaan, tämä toimii, niin Insightsin kautta me nähdään sitten erilaista käppyrää siitä, että miten meidän koneet tällä hetkellä pelaa, mitä ne tekee, kuinka moni ihminen on pystynyt sinne konnektoitumaan. 100% tuolla on ollut täysi romahdus, eli yhdessä resurssissa on ollut yksi potentiaalinen issue. Mulla tämä data on sen verran kevyttä ja pientä tällä hetkellä, mutta joka tapauksessa täältä voi seuraa koko ajan sitä niin kuin aktiivikäyttöä, monthly usereita ja daily usereita ja tämän tyyppisiä, että missä sitten näkyy se käyttö noin niin kuin tarkemmin. Tämän AVD:n kustannukset menee silleen, että käyttäjillä pitää olla siis lisenssit, ja käytännössä business premiumi on alle 300 hengen taloissa niin yksi sellainen, johon tämä kuuluu. Eli jokainen kuuntelija, jos teillä on business premium lisenssit, olette kelpoja käyttämään AVD:tä. Teidän pitää vain enää hoitaa tuo Azure-pääty. Ja Azuren kulut tulee toteutuneen mukaan, eli siellä on sitten virtuaalikoneet, verkkoilevy, lokitusta ja tämän tyyppistä. Ja tämmöinen niin kuin hyvä nyrkkisääntö on siinä, että tämmöinen pokki, niin se on pyörivin kustannuksin suurin piirtein 500 kuussa. Silloin siinä on niin kuin se, että siinä on aktiivista käyttöä. Semmoinen 350 € kuussa tämä maksaa ihan tälläin tavallaan niin kuin tyhjäkäynnillä, että sen verran maksaa sitten jo esimerkiksi 3 tai 4 hostin levyt ja kaikki muut siihen liittyvä, mitä siitä tulee, mutta siellä on nykyään tosi tehokasta se, että jos me katsotaan esimerkiksi Azuresta semmoinen kone, mikä maksaa vaikka 1 000 € kuukaudessa, mutta jos tämä aito käyttö sillä koneella onkin sitten yhtäkkiä vaikka 4–5 tuntia päivässä, niin se ei ole silloin 1 000 € kuukaudessa, vaan se on 5 tuntia joka ikisestä päivästä, joka ei ole lähellekään sitä kuukautta. Et siinä säästö on tavallaan niin kuin hurjaa, että se on alle 1/3, se on 1/4 tai oikeastaan 1/5 siitä suurin piirtein siitä tonnista. Eli se saadaan kyllä niin kuin optimoitua aika hyvin. Yes. Rakennuspalikat tuossa tulikin käytyä ja ajattelin, että vielä tämmöinen arkkitehtuurikuva pitää saada joka ikiseen esitykseen, muutenhan näistä ei tule mitään, mutta tämän verran kaikkea siihen tulee. Tähän liittyy jonkun verran yksityiskohtiin sitten vielä esimerkiksi näiden profiilien kanssa. Siellä käytetään tämmöistä FS-logic-palikkaa ja me saadaan Azuren storage-accountteihin laitettua niitä asioita, eli voidaan saada profiilit siirtymään koneesta toiseen. Me voidaan jakaa näitä esimerkiksi 2 regioniin, 2 subscriptioniin tai mitä nyt halutaankaan. Me tyypillisesti tehdään Azureen sellaiset verkot, että meillä on sitten jonkin sortin yhteys. Ja tietenkin tässä on sitten myös Active Directory on aika yleisesti hyvinkin läsnä ja samoin synkit. Eli meillä pitäisi olla sitten synkätut yhteydet tuonne Azure Active Directoryn sieltä. Ja tämä on sitten se Microsoftin laatikko, mitä he hoitaa. Eli he hoitaa sen, että nämä yhteydet toimii ja on aina käytössä. Mä otin tuosta vielä tämmöisen esimerkin, tämmöisen käyttöönoton tavallaan niin kuin yhdestä mallista. Eli me muun muassa hoidetaan näitä juttuja silleen, että me tehdään tämmöisiä workshoppeja asiakkaan kanssa tai itsenäisesti. Ja tyypillisesti niin pidetään tietenkin suunnittelupalaverit, mietitään nämä toteutukset, jonka jälkeen sitten tavallaan se kohta, kun tuota SaaS-palvelua itsessään pystytetään, niin toi menee aika pitkälti tämmöisenä niin kuin avaimet käteen toteutuksena. Ja tämän jälkeen sitten, kun sitä luovutetaan tai tehdään, niin asiakkaalle voidaan antaa sitten meidän puolesta siinä mielessä niin kuin tehokas käyttökoulutus tai sitten ylläpitää sitä meidän toimesta niin kuin eteenpäinkin. Niin
tuossa on yksi esimerkki hinta ja oikeastaan tuosta 6 päivästä niin sanotaan, että suurin osa menee sovelluksiin ja tässä tapauksessa sovellusten määrittely on jo melko monimutkaisia. Eli tyypillisesti tätä voi sitten vähän ehkä tuosta jopa lohkoa. Mutta näin. Olemme päässeet webinaarissamme aikataulullisesti maaliin, joten haluan vielä ehdottomasti muistuttaa meidän tämän päivän arvonnasta. Ja tuonne on jonkun verran tullut kysymyksiä. Kannattaa jäädä sinne hetkeksi linjoille. Toivottavasti mahdollisimman moni pystyy ja voi heittää noita kysymyksiä, niin me koitetaan täällä Jamin kanssa sitten sätkiä, mutta niihin vastaamisessa. Mutta joo, bit.ly kautta Azure ja Windows. Niin sieltä löytyy. Ja samalla tässä vielä sitten viimeiseen kohtaan haluan muistuttaa siitäkin, että ja linkki taisi olla tuolla Q&A:ssa, eikö ollut? Oli se sieltä löytyy. Niin haluan vielä muistuttaa meidän tulevasta webinaarista. Samat jätkät pitää Defender for Businessestä tai M365 Business Premiumista, niin tuohon pystyy myös ilmoittautumaan tuolta tietokeskus.fi kautta tapahtumat. Kyllä. Mutta tehdäänkö Jami semmoinen juttu, että kiitetään virallisesti tässä kohtaa, pidetään tuommoinen 15-30 sekkaa juomataukoa ja katsotaan sen jälkeen vähän kysymyksiä ja lähdetään siitä sitten saadaan noin. Eli nyt jos haluaa jotain vielä kysyä, niin vielä ehtii, mutta virallisesti kiitoksia tässä vaiheessa. Kiitoksia myös mun puolesta. Jääkää linjoille kuuntelee vastauksia. No niin, mä sain lasin vettä jo. Joo. Kyllä. Ja tää mun DJ-ura lähti niin hyvin. Tämähän taisi melkein jingle tällä kertaa osua. Joo, muutama kysymys ainakin meillä on tossa. Mä voisin itse asiassa tuosta heti ottaa ensimmäisen ehkä helpon. Mites nämä käyttäytyy CAD-käytössä? Mä sanoisin, että Windows 365 ei käyttäydy johtuen siitä, että ei ole sitä GPU-kiihdytystä, mutta AVD:han kyllä käyttäytyy hienostikin. Me ollaan varmaan demottukin useasti jotain CAD-pyörityksiä ja Pete osaa ehkä sanoa sitä enemmän, mutta sehän käyttäytyy hienostikin tuo CAD kyllä AVD-käytössä. Joo, on täysin mahdollista ja noista löytyy ihan suoraan sitten niin kuin skenaarioita ja pystyy siis nimenomaan hyödyntämään voimakkaita näytön ohjaimia esimerkiksi tuossa käytössä, että onnistuu kyllä. Ja sitten on ollut sellaistakin, että kun on ollut sitten CAD-kuvia, niin myös ilman näytön ohjaimia ollaan annettu esimerkiksi niin kuin myynnin matkaan silleen, että tämmöisillä vievereillä pystyy niin tuntuisi toi ilman kiihdytystäkin olevat koneet, niin aika hyvin niitä sitten vielä pyörittävän jonkun verran pätkien, mutta kuitenkin. Ja riippuu varmaan paljon kuvista. Joo, varmaan joku yksinkertaisemmista 2D-kuvat ei ole varmaan ongelmallisia, mutta sitten raskaat 3D-kuvat voi olla sitten ilman kiihdytystä. Niin joo, mutta Microsoftilta on ollut ihan niin kuin demojakin, missä olisiko ollut Rolls-Roycen joku suihkumoottorit tai vastaavat, niin ne löi siihen rafiikkaa ja heijastetta ja vaikka mitä päälle ja ei se siitä tuntunut olevan moksiskaan. Joo. Ei varmaan ollut ihan hinnat alkaen koneet taustallakaan, mutta siitä huolimatta ne onnistuu. Ja siinäkin kyse on siitä, että käyttääkö sitä 8 tuntia päivässä vai käyttääkö sitä esimerkiksi muutaman tunnin päivässä. Ja se sammuisi sitä aika nopeasti, niin kustannussäästökin voisi olla aika hyvä. Joo, siis tuossa on varmaan just tuommoisessa, jos se olisi vähän harvinaisempaa käyttöä, niin täytyy vaan sitten optimoida niin, että ne sammutetaan herkemmin ja se sitten kestää hetken aikaa käynnistyä siellä taustalla, jos se kone ei ole käynnissä, mutta jos se on harvinaista tarvetta sille, niin sitten se on hyvä ehkä optimoida tuolla tavalla, että lyödään vaan tarvittaessa käyntiin semmoista rautaa. Kyllä vain.
Sitten täällä on Jaakko kysellyt, että kustannustehokkuudesta, Citrix vai Windows 365, jos nyt toi tuosta julkaistaan toi alempi, että onko kilpailuasetelma enemmänkin AVD vs Citrix, niin pannaan sekin vielä tonne. Mä vähän sanoisin, että toi kilpailuasetelma on enemmän AVD vs Citrix. Kyllä. No, sanotaan näin, että kustannustehokkaus mielessä, jos puhutaan oikeasti pienestä määrästä, niin joo, varmaan Windows 365, että jos me tarvitaan yhdelle kahdelle käyttäjälle, niin AVD ja Citrix ei ole kyllä kustannustehokkaita. Joo, ja jos puhutaan isostakin määrästä, niin AVD on varmasti kustannustehokkaampi. Oikeastaan niin. Se, että Microsoft on lähtenyt tähän, nyt jos mennään ihan puhtaasti nyt hinta edellä, jutellaan ominaisuuksista sitten myöhemmin, mutta jos mennään puhtaasti hinta edellä, niin tämä Microsoftin malli tavallaan siitä, että maksetaan niistä virtuaalikoneista ja niiden resursseista käytön mukaan tuonne Azureen, ja sitten taas toisaalta niin se varsinainen niin kuin käyttölisenssi kuuluu M365-paketteihin, eli siellä on Azure Virtual Desktop-käyttö yhtenä ruksina, minkä voi laittaa päälle, ja se kuuluu jo niihin paketteihin, jopa Business Premiumiin. Eli käytännössä niin kuin lisenssikaupoille ei tarvitse mennä ollenkaan. Mutta sitten Azuressa on vielä tässä AVD:ssä, niin on sitten vielä semmoinen juttu ja keksintö kuin se multisessioni. Eli tässä käytetään Windows 10 ja multisessionia. Mä en ole nyt ihan varma, onko ne antanut sitä edes kellekään muulle, mutta mun käsittääkseni tämmöinen multisession Windows 10 löytyy vain Azuresta. Eli käytännössä Citrixin tapauksessa pitää käyttää servereitä ja näin ollen pitää lähteä vielä kalliostoksillekin. Eli kustannustehokkuus mielessä lienee, että peli menee Microsoftille tässä kohtaa. Joo, ja se, että onko se AVD vai V365, niin riippuu tilanteesta, mutta isommassa ympäristössä AVD koodalliselle käyttäjiä Windows 365 on karkeasti. Mutta jos noin mietityttää, onko nyt Windows 365 vai AVD oikea vaihtoehto, onko Windows 365 Business vai Enterprise oikea vaihtoehto, niin me mielellään autetaan tässä pähkäilyssä kyllä. Kyllä. Joo, ja sitten tietenkin, niin sitten mennään tavallaan siihen kahteen seuraavaan asiaan. Käyttö on hyvin pitkälti, mäkin käytän niin kuin ristiin molempia jatkuvasti. Käyttö on hyvin pitkälti niin kuin mun mielestä samanlaista. Siinä ei ole arjessa ihan kauheasti mitään niin kuin eroavaisuuksia. Käytänkö Citrixia vai AVD, että molemmissa mun mielestä asiat toimii silleen, kun niiden kuuluu toimia ja sulavasti ja näin. Ei siinä mitään. Sitten ehkä siellä admin puolella, niin voi olla, että Citrix on siellä jossain määrin ehkä niin kuin pidemmällä. Sitten taas ihan täysin toinen juttu on tavallaan se, että tarviiko niitä kaikkia nappeja juuri itse. Että tämänkin kanssa kyllä pärjää, mutta suurin piirtein näin, kyllä. Mä en sanoisi oikeastaan, että AVD on ikä Citrixin niin kuin kilpailija, mutta AVD on ehkä semmoinen, mikä tulee helpommin valittua, jos niin sanotusti aloittaa VDI-matkansa. Niin AVD on kyllä helpommin lähestyttävä. Sitten täällä on vielä viimeinen kysymys. Sovelluksen päivitys. Jos useampia versiotasoja tarvitsee olla käytössä, esimerkiksi uusi versio testataan ekana, niin voidaanko se päivittää käyttäjille lennosta ja miten sovelluksen takana käyttäjän omat asetukset säilyy, vaikka itse sovellus päivittyisikin. Julkaistaan toi vielä tonne kaikkien nähtäville. Joo, tässä kohtaa niin on käytännössä kaksi vaihtoehtoa, miten AVD:ssä tämä asia tehdään. Windows 365 puolella kyse on käsittääkseni pelkästään niin kuin Intunesta tai Endpoint Managerin määrittelyistä, ja sovellus tavallaan vaihdetaan ihan niin kuin se vaihdettaisiin normaaleihin työasemiin. Eiks je? Joo. Ja AVD:ssä tämä sama juttu voi mennä näin, eli ihan kun käsiteltäisiin normaaleja työasemia, jos ne on tämmöisiä niin kuin personal desktoppeja, niin erityisesti silloin. Sitten jos ne on puulattuja desktoppeja, niin me voidaan tehdä niin, että me tehdään joko toinen tämmöinen host pooli,
mihin me asennetaan nämä kaikki ja osa porukkaa kokeilee sitten siellä. Eli me voidaan antaa tavallaan niin kuin osalle käyttäjiä sitten se uusi versio siitä sovelluksesta, joka pyörii niillä koneilla. Tai me voidaan käyttää jotain muuta sovellusjakelutekniikkaa näitä tällaisia niin kuin paikallisesti asennettuja. Ja tämä tuetaan myös semmoista kuin MSIX-paketointi. Eli silloin me rakennetaan ne MSIX-paketit. Me laitetaan ne menemään noihin koneisiin sillä tavalla, että siellä itse asiassa mountataan semmoinen niin kuin VHD-faili, levy, niihin koneisiin, joka tulee tuot sitten, ja sitten sovellus vaan tavallaan niin kuin ilmestyy sinne. Eli jos näin tarvii tehdä. Mutta saman koneen kautta niitä ei voi julkaista, mutta jos halutaan, niin voidaan julkaista eri hostpoolien kautta eri versioita myös. Eli täysin mahdollinen skenaario käyttää noinkin. Joo. Itse asiassa tuli mieleen, meillähän oli yksi ainakin ennakkokysymys, mihinkä voisi yrittää vastata. Eli kysymys oli siitä, että kun Azure AD nykyään tukee Kerberos-autentikaatiota, tosin siis vain ja ainoastaan Azure Files ja sitten toi Azure Manage Instance, mikä SQL Manage Instance tasolla. Ja siitä oli kysymys, että onko se nyt niin kuin toimiva tässä AVD-skenaariossa. Eli ajatuksena on se, että sulla voi olla se työasema, ei tarvitse olla on-premise tai niin kuin hybrid-joinattu, vaan se voisi olla vain Azure AD-joinattu ja sitten käyttää näitä FS-lotsikkia. Niin vastaus on, että kyllä toimii, mutta se ei ole ehkä ihan niin pitkällä kuin sen voisi mieltää, eli meillä on silti oltava edelleen hybrid-toteutus, eli työasemat voi olla Azure AD-joinattuja, mutta nämä identiteetit on hybrid-identiteettejä, eli ne pitäisi olla kuitenkin myös niin kuin on-premise-synkattuja. Mutta itsellä on ainakin se, että mä tietyllä tavalla odotan sitä, että mitä kaikkea tulevaisuudessa tulee, koska Azure AD siis fakta on se, että Azure AD tukee Kerberos-autentikaatiota. Se tukee sitä toistaiseksi vielä vain kahden servisen kohdalla, mutta se voi olla, että se siitä tulee laajentumaan tulevaisuudessa. Mielenkiintoista, että mitä kaikkea se tulee ehkä tuomaan tullessaan. Kyllä. Ja meitä voi haastaa. Eli jos tulee joku sellainen ajatus siitä, että minkälainen skenaario mahtaisiko olla, niin ei muuta kuin viestiä tänne päin ja jutellaan, että miten tämä onnistuisi. Ja pidemmätkin demot varmaan onnistuu, eli pystyy tämmöisen jutun tekemään. Mutta hyvä, alkaisiko meillä siinä oleen? Meillä on nyt kysymykset käsitelty ja ilahduttavan paljon vieläkin porukkaa linjoilla, mutta lähdetäänkö tästä juokseen aurinkoon, koska Viito sanoo 14 astetta aurinkoista. Metsäpalovaroitus. Kyllä. Tehdään näin. Kiitoksia kaikille. Kiitos. Ja.